Miten eläinten ja ihmisten yhteistyö muutti maailmaa? Kesyt eläimet on antanut meille ruokaa ja vaatteita. Ne on antanut meille voimaa ja nopeutta. Ne on auttanut meitä liikkumaan kylmässä ja kuumassa. Ennen nykyteknologiaa nämä eläimet on ollut meidän varashälyttimiä ja hiiren loukkuja, jos niin saa sanoa. Eläimet on myös nopeuttanut viestien kuljetusta. Eläinten hyödyntäminen tai orjuuttaminen ei ole aina kaunista. Joka tapauksessa se on muuttanut maailmaa paljon. Ilman eläinten apua myös monet kauniit asiat maailmassa ei olisi ollut mahdollisia. Nykyteknologian ansiosta niiden merkitys on vähentynyt. Ainakin joitain eläimiä, kuten hevosia, näkee nykyään vähän vähemmän kadulla. Yhteistyö eläinten kanssa on ollut myös vähän niin kuin diili paholaisen kanssa. Yksi huonoista puolista tässä on ollut se, että valitettavasti jotkut eläinten taudit on hypännyt meihin ihmisiin, ja tätä tapahtuu myös nykyään. Eli tällä yhteistyöllä on ollut korkea hinta, mutta varhaiset ihmiset ei ymmärtänyt tätä ongelmaa. Mä luulen, että eläimet ei myöskään halunnut sairastuttaa meitä. Eläinten levittämiä pöpöjä ei voi nähdä paljain silmin, joten ihmiset ei tiennyt niistä juuri mitään. Ensimmäinen kesytetty eläin oli koira. Jotkut sudet oli riittävän rohkeita, että ne seurasi metsästäjäkeräilijä ihmisiä. Nämä sudet söi tähteitä, joita ihmiset jätti jälkeensä. Eli ne söi ne osat lihasta, mitä ihmiset ei syönyt. Ne oli myös riittävän rauhallisia, joten ne ei paennut tai hyökännyt ihmisten kimppuun. Todennäköisesti ihmiset sieppasi välillä sudenpentuja, koska ihmisillä oli tylsää, ja me varmaan tehtiin erilaisia kokeita niillä. Ne sudet, jotka käyttäytyi nätisti, sai elää ihmisten kanssa, tai ne, joista oli muuta hyötyä, sai elää meidän kanssa. Väkivaltaisille koirille kävi huonosti. Vähitellen nämä sudet muuttui koiriksi. Mitä kaikkea hyötyä koirista on ollut? Koirilla on hyvä kuulo ja hajuaisti. Ne alkaa haukkua, jos joku peto tai vihamielinen heimo lähestyy ihmisiä. Nykyäänkin poliisi, tulli ja armeija käyttää koiria työssään. Koirat on auttanut ihmisiä myös metsästyksessä. Ne voi seurata saaliin hajua. Koirat voi myös ajaa saaliin pois piilopaikasta. Myöhemmin ihmisistä on tullut paimenia, eli me ollaan alettu kasvattaa esimerkiksi lampaita ja vuohia. Jotkut koiralajit on alkanut auttamaan myös ihmisiä tässä hommassa. Niistä tuli paimenkoiria. Paimenkoirat pitää laumaa kasassa. Ne suojelee laumaa myös susilta ja muilta petoeläimiltä. Koirien ulkomuoto ja koko vaihtelee hyvin paljon. Koirien jalostus on auttanut ihmisiä ymmärtämään genetiikkaa käytännössä. Vuohet pärjää tosi karuilla seuduilla. Ne on tosi taitavia kiipeilijöitä, joten ne voi elää vuorilla. Vuohien avulla ihmiset on voinut muuttaa sellaisille alueille, missä ne ei olisi aiemmin selvinnyt. Yksi huono puoli tässä on ollut se, että liiallinen laidunnus aiheuttaa usein eroosiota, eli maaperän kulumista. Se voi aiheuttaa maanvyöryjä. Ekosysteemien monimuotoisuus voi kärsiä.
Lampaiden villa on helpottanut elämää karuilla seuduilla. Villaa arvostetaan myös täällä Suomessa. Villa lämmittää, vaikka se olisi vähän kosteaa. Se ei myöskään hiosta samalla tavalla kuin keinokuidut. Villalla oli suuri merkitys muun muassa Iso-Britannian taloudelle. Iso-Britannia vei villaa ja villavaatteita ulkomaille. Se toi maahan paljon rahaa. Teollinen vallankumous alkoi Iso-Britanniassa osittain sen villateollisuuden ansiosta. Eläimet on antanut ihmisille myös maitoa. Vähitellen monille ihmisille on kehittynyt kyky juoda maitoa, koska se auttoi ihmisiä selviämään silloin, kun muu ruoka oli vähissä. Esimerkiksi silloin, kun halla eli kylmä tuhosi viljelykasvit. Mun käsittääkseni isot tulivuoren purkaukset on kylmentänyt maapallon ilmastoa toisinaan. Silloin eläinperäinen ruoka on pitänyt jotkut hengissä. Aiemmin vain pienet lapset pystyi hyödyntämään laktoosia eli maitosokeria. Nykyään se ei ole ongelma monille aikuisille. Noin 35% maailman aikuisista pystyy juomaan maitoa. Suomessa osuus on noin 82%. Ennen tätä sopeumaa eli adaptaatiota ihmiset pystyi syömään myös jogurttia ja juustoa. Niissä ei ole laktoosia tai sitä ei ole paljoa. Jos sä huomaat joitain virheitä tässä videossa, niin kommentoi ihmeessä tohon alle. Myös muut kommentit on hyvin tervetulleita. YouTube tykkää videoista, joilla on paljon kommentteja. Eläimet on tehostaneet maanviljelyä. Niiden lanta on tehnyt pelloista hedelmällisempiä. Jotkut eläimet pystyy myös kyntämään peltoja. Esimerkiksi yksi härkä voi kyntää peltoa enemmän kuin tusina miestä. Härkävetoinen aura keksittiin Mesopotamiassa noin vuonna 3500 ennen ajanlaskun alkua, eli noin 5500 vuotta sitten. Härkävetoinen tarkoittaa jotain, mitä härkä vetää. Maanviljelyn tehostuminen on tarkoittanut sitä, että joillain ihmisillä on ollut aikaa tehdä muitakin juttuja kuin tuottaa ruokaa. Muun muassa heillä on ollut aikaa tehdä keksintöjä. Ihmiset on voinut myös tutkia asioita. Sitä mäkin olen vähän tehnyt tässä, kun mä olen valmistautunut tähän videoon. Ihmiset on voinut rakentaa enemmän tai vähemmän hienoja rakennuksia. Heillä on ollut myös aikaa kehittää uskontoja ja filosofiaa. Jotkut ihmiset on alkanut omistaa suuria määriä maata ja eläimiä. Monesti ne, joilla oli eniten eläimiä, oli kaikista rikkaimpia. Sen myötä myös avioliitot on muuttunut usein vakavaksi jutuksi. Ihmiset ei voinut enää valita heidän vaimoja tai aviomiehiä niin usein itse. Jos perhe metsästää ja keräilee, niin avioliitot ja muut rakkausseikkailut ei ole välttämättä niin isoja juttuja, koska heillä ei ole paljoa omaisuutta. Mutta huijari aviomies voi asettaa koko perheen maat ja eläimet vaaraan. Ja varsinkin ennen vanhaan köyhyys ei ollut mikään pikkujuttu. Nyky-Suomessa on ilmainen terveydenhuolto ja koulutus, joten vararikko ei ole enää niin iso ongelma. Myös hevonen on muuttanut historiaa. Se on ollut aina suhteellisen kallis eläin. Toisin kuin monet muut eläimet, hevonen tarvitsee myös viljaa. Se kasvaa myös suht hitaasti, joten se alkaa hyödyttää omistajaa verrattain myöhään. Hevonen on poikkeuksellisen nopea eläin. Niinpä hevoset
on voinut viedä suhteellisen nopeasti viestejä ja muuta tavaraa. Ratsuväki tarkoittaa hevosten päällä liikkuvia sotilaita. He voi hyökätä nopeasti vihollisen sivustaan tai selustaan, mikä voi romahduttaa vihollisen taistelukyvyn, varsinkin jos sotilailla ei ole kunnon koulutusta tai varusteita. Ratsuväki ei tuhoa vastustajia pelkästään sen aseilla, vaan usein myös niin, että hevoset talloo heidät. Se voi myös saada vihollisen kauhun valtaan, eli paniikkiin, niin että he heittää heidän aseet pois ja alkaa paeta hallitsemattomasti. Ratsuväki ratkaisi usein taistelun muinaisessa maailmassa, tai vielä muutama vuosisata sitten. Hevosilla voi myös jyrätä pakenevia vihollisia niin, että ne eivät aiheuta ongelmia tulevaisuudessa. Logistiikassa hevosia käytettiin paljon vielä toisessa maailmansodassa. Silloin myös suomalaiset käyttivät kymmeniä tuhansia hevosia. Taistelualueilla ei ollut paljoa teitä, joten monesti autojen käyttö ei ollut mahdollista. Suomella ei myöskään ollut valtavia määriä autoja tai polttoainetta. Jotkut armeijat on myös käyttäneet norsuja eli elefantteja taistelussa. Ainakin Kartago ja intialaiset ovat hyödyntäneet niitä. Mä olen lukenut, että joissain armeijoissa norsun ohjaajalla oli mukanaan kiila ja vasara. Jos norsu vauhkoontui ja kääntyi kohti omaa armeijaa, niin kuski löi kiilan elefantin selkärankaan, mikä tappoi eläimen tai ainakin pysäytti sen. Sä varmaan tiedät, mikä eläin on auttanut ihmisiä aavikolla. Vastaus on tietenkin kameli. Isokokoinen kameli voi juoda peräti 200 litraa vettä kerrallaan. Mä tein pari kuukautta sitten videon, jossa mä kerroin, miten eläimet selviää aavikolla, mikä on mun mielestä aika mielenkiintoinen aihe. Kuuluisalla silkkitiellä arvokas tavara liikkui kamelien kyydissä. Silkki on muuten myös eläintuote. Silkkitoukat tuottaa silkkikuitua. Silkkitien varrelle syntyi valtakuntia, jotka myi kauppiaille ruokaa ja palveluita. He myös tullasi silkkikauppiaita. Silkki oli tuhansien vuosien ajan Kiinan monopoli. Noin 1500 vuotta sitten jotkut onnistui salakuljettamaan silkkitoukkia Persiaan ja Eurooppaan. Silkki toimi myös valuuttana eli rahana Kiinassa. Se on kevyttä, joten sitä on helppo kuljettaa. Silkillä on muitakin hyviä ominaisuuksia. Se on hyvin arvokasta, joten usein sitä ei tarvitse kantaa valtavia määriä. Jos sen säilyttää oikealla tavalla, niin se ei myöskään tuhoudu helposti. Silkki oli hyvin suosittua Euroopassa. Rooman valtakunnassa silkin suosio oli myös ongelmallista. Rooman talous perustui kultaan ja hopeaan. Roomalaiset osti niin paljon silkkiä, että suuri osa kultakolikoista ja hopeakolikoista päätyi silkkikauppiaille Lähi-itään. Se heikensi maan taloutta. Rooman valtakunta ja myöhemmin muut Euroopan valtiot yritti rajoittaa silkin kulutusta, jotta varallisuus ei karkaisi maasta. Esimerkiksi Rooman keisari Tiberius määräsi, että miehet ei saa käyttää silkkivaatteita, koska ne oli naisellisia ja moraalittomia. Oikea syy oli varmaan se, että se vähensi rahan päätymistä silkkikauppiaille. Mä sanon vielä pari sanaa kameleista. Arabit taisteli kamelien selässä. Sen ansiosta
He pystyivät perääntymään aavikolle, jonne muut armeijat ei päässeet. He pystyivät myös hyökkäämään yllättäen aavikolta. Bysanttilaiset ja persialaiset armeijat ei päässyt seuraamaan heitä aavikolle. Kamelit piti yllä myös muita kauppareittejä. Niiden selässä tavara liikkui muun muassa Pohjois-Afrikassa. Mitä mieltä sä olet tästä aiheesta? Mitä faktoja sä olisit maininnut kesytetyistä eläimistä? Tässä videossa mä en maininnut kaikkia näitä eläimiä. Nykyään mun podcastin transkriptioita voi ostaa Patreonista. Niissä mä selitän myös joitain sanoja. Voi olla hyvä ajatus tulostaa niitä, niin sä voit opiskella ilman elektronisia laitteita suomea välillä. Ainakin mun kieliopinnoille eri laitteiden houkutukset on välillä ongelma. Kiitos kun katsoit tämän videon kokonaan ja nähdään taas. Moi moi!